Netvisor on erittäin helppokäyttöinen ja monipuolinen sähköinen taloushallinnon järjestelmä, jolla yritys pystyy hoitamaan kootusti kirjanpidon, laskutuksen, varastonhallinnan, palkanlaskennan sekä henkilöstöhallinnon ja myynninohjaustehtävät. Netvisor on yksi markkinoiden johtavista taloushallinnon järjestelmistä juuri sen vuoksi, että se on äärimmäisen helppo sekä asentaa että käyttää. Greenstepin Netvisor-asiantuntijoiden hyödyntäminen minimoi käyttöönottoon liittyvät riskit. Greenstepin asiantuntijat tuovat projektiin koko laajan osaamisensa ja asiantuntemuksensa. Olemme tehneet satoja käyttöönottoprojekteja onnistuneesti eri alojen toimijoille ja monenkokoisille yrityksille ja konserneille, joten tunnemme järjestelmän ja sen vaatimukset läpikotaisin.